Ja, Stella. Da, Hedderle. Ahaa. Kyllä, minä nämä kepposet muistan. Arenno! Kato, sulla on valkalakki nyt. Sanon nyt entistä kohteliaammin päivää. Oikeastaan tähän sopii Lennullekin. Ei se pärstä mitään merkitse. Lakki, se on pääasia. Onneksi olkoon. Onnea teille molemmille. Tarkoitukseni on pitää sinut edelleen, äiti, talon isäntänä. Sä oot aivan oikeassa. Ihan tässä minä syöminen jään. Mitä se sinä ilmistelö, Tarttu? Joo, kyllähän Lennu aina pärjää, mutta miten se on tänä Arttu herran kanssa? No älkää hosuko. Ei tässä talossa saa edes syödäkään. Ei mun tarvitse niitä linjoja niin hoidella. Naisen he niistä aina puhuu. Ja kumminkin ne syö kakkuja ja leivoksia niin hirveen. Jää. Elina Rassukka ei jaksanut enää. Ja turhaan sä Arttu siitä itseään syyttele. Oppas sinulla kovat koulat. Jokaisen kohtalo on etukäteen määrätty, ei sille mitään voi. Ja hyvä on, että näkee vähän etukäteen. Vaikka sinun kohtalosi on helppo nähdä jo päältä. Kyllä te naiset olette ihmeellisiä. Et suuttunut olenkaan sanoistani, vaan siitä, että epäilin sinun avioliittomahdollisuuksiasi. Älä suresta ollenkaan, koska suuttuminenkin pukee sinua noin.